näin se sitten sotilaalla. Kuningalla Suomella on mielenkiintoista yrittää lyödä ja yrittää kipittää täällä A-sotilaalla. Mutta kieltämättä se, että se sotilas pystyisi tuosta B5 uhkaamassa lähettiin se liikaa houkuttelemaan. Että tämä ratsu D6 jälkeen, niin nyt on kyllä Valkealla vähän vastapeli hidasta ja vähän kekkyä. Että on musta tavalla pelannut tämän ihan viisaalla tavalla hyvin. Ja nyt mä en muuten keksin, mulla on kaikki katsot oikeastaan optimaalisella paikalla, niin kuin näkyy, niillä on mitään oikein parempaa paikkaa. Sotilas siitä, että etenee kuningas optimaalisesti. Ainoa, niin kuin, että mä yritän täällä tornilla, niin saada nyt jotain hämmennystä. Mä yritän tulla tänne kuningatar-sivustolle ja katsoa, jospa sieltä saisi jotain hyökkäystä, mutta. D5 tornia kaksi. Ja sitten vaan mustalla jatkaa tätä. Nythän musta nämä kaikki, jos vaan valkea odottelee, niin se voittaa noin helposti menemään noin 3 vapaastotilaa eteenpäin. Lähti pari tukemina. Eli kun tämä valkea voitaisiin yrittää jotain. No nyt mä olin katsonut, että jos olisi kunkku F6, niin mä voisin yrittää vielä ratsu D7 sakilla. Ja, niin katoin, että se pitäisi ehkä vaihtaa, mutta sitten mä katsoin, että sitten mulla on jotain mahdollisuuksia yrittää tässä pärjätä. En tiedä onko sittenkään sijaisessa, mutta ainakin tuntui siltä, että sitten voisi yrittää vielä jatkaa, että tätä voisi tiesotilasta täällä yrittää saada eteenpäin ja taas tätä yrittää ratsua pitää tätä tiesotilasta kurissa. Että, mutta musta tällaisia hyvä siirro, eli hyvä tänne D8 tuolla kuninkaalla. Ja no, nyt sitten oli kyllä mulla epätoivoa kyllä kovasti ilmassa, mutta voisi sanoa näin, että pokeritermejä, että bluffasi ja bluffi meni läpi. Jos varmaan vanha video olisi ollut ehkä tornia 6, mutta ei tämä nyt hirveästi jotenkin kiinnostanut, että kuningas tulee eteenpäin ja näin. Ja en tiedä saako mitään kovin todellista sittenkään valkia. Vähän bluffasi, eli pelasin nyt sitten B5. Ja syötiin sitten pois, joka on tästä ihan hyvä siirto. Mutta nyt mä pääsin tuolta ratsulla B7 sitten sakkaamaan. Tää oli sitten vähän tämmönen, mikä bluffi sitten meni läpi. Eli nyt jos voin musta vaan lyömällä sen pois. Niin esimerkiksi näinkin helposti, niin meni pois ja ratsu D6, joka uhkaa tornia ja suojaa F7. Ja sen jälkeen sitten pelaamalla F5 ja F4 ja mennä nolla läpi, niin olisi voittanut aika helposti. Myöskin toinen monena, eli tuossa vaan voinut kuninkallekin tulla tänne esimerkiksi. Kuninkalle E8 ja sitten olisi saanut erittäin hyvä peli siitä sitten. Tai niin varmaan voittanut musta silloinkin, että ei siinä mitään makuasia, vähän makuasia juttu, mutta nyt se sitten meni tähän niin siitä ja jotain kovasti toivoa, eli ratsu. Ei kuningas se 7. Jotain löytyi tuolta ratsun, se olisi sakilla. Lähetin ja nyt tässä on se, että kun pääsin sellaisen ratsussa A5 paljastussakilla, niin pääsin syömään tuolla F7 sotilla ja sen jälkeen alkaa musta voittoa. Voi olla, että mun mielestä jo nyt on niin kuin, ei enää palatakaan voitosta, mutta pitää pelata valkea tosi tarkkoja ja kauditakin siirtoja vielä, että sellainen saavutettaisiin. Kuningas nyt tuli D6, että ainakin olisi huono, mutta sitten se on tavallaan kauempana vielä näistä sotilaista, joten tämä on ihan parempikin näin. Ja, no nyt tässä mietin jonkun tovia. Tämä on itse asiassa aika mielenkiintoinen mun mielestä tämä tilanne. Musta on kun lähetti pari, ne ei vielä toistaiseksi toimi hyvin. Ja tässä mä onnistuin sitten aika hyvin horjuttamaan niiden yhteispeliä tässä. Meillä on ensin torni F6, niin nyt lähetillä ei ole tällä linjalla muita hyviä paikkoja. Kun se menee D5 luonnollisesti, niin tulee näin ja tämä alkaa tippumaan. Ja jos menee näihin muihin, niin sitten voi tuota ratsuseinälle sakkia. Musta on pakko vaihtaa ja sit mä en tiedä voiko tätä voittaa. Joku viisampi varmaan tietää voiko tuo voittaa. Ainakin se aika se ei mitenkään triviaali, että tuon voisi voittaa. Kun ei ole kuitenkaan rinnakkaiset sotilaat, niin saaks niitä korotettu. Kuningas pääsee alle tänne näin, tai valkea kuningas, niin voiko se tästä voittaa, jos vaan yrittää pitää asemaa valkeen. Ehkä voi, ehkä ei, mutta ainakin se. Ehkä se olisi voinut olla musta paraskin yritys. No nyt se meni lähetin C1 ja nyt tää on sitten jännä asema, että mitä tässä nyt sitten sen jälkeen. Ja no nyt jos tulee tornilla tänne, niin
niin kuin F-yhteydestä varmaan tulee lähettäkin pitkään, nyt se pääsee tänne sitten vähitellen tukemaan tuon vapaasotilasta. Nyt oli tämmöinen ovelasiikka, kun tosiaan tämä ratsussa edelleen sakki. Nyt ehkä se olisi lyödä se pois ja yrittää vielä saada näitä läpi. Joku viisot, jossa sanoo, että voiko sitä mennä läpi. Tuli tämä ihan luonnollinen kunnimus D5, että nyt tämä ratsu oli hirveän hyvin ruutuja täällä. Mutta nyt tulee sitä ovelasiikka, eli kunnimus C2. Ja nyt tämä lähetti aika hauskasti melkeinpä kiinni täällä. No nyt tietysti luonnollisesti edelleen musta voisi yrittää hinkata tätä lyömällä tuonne C4, mä olen sitten lähetin ja sitten sen jälkeen niin kuningas ehtii vissi tänne alle ja en tiedä voiko tuota voittaa joku, isäpi osaa varmaan sanoa, mutta ei ainakaan mitenkään helposti muun mielestä voita sitten sen jälkeen. Ja tota, nyt täällä ei oikein muita paikkoja tällä lähetillä, jos ei se halua vaihtaa tuon ratsuun, niin ottaa G5. No nyt sitten päästiin just sinne, minne mä halusin. Ja tota, no nyt tässä sitten vähän toivoo tää valkee, että ei kun musta, että jos tietysti, tai en mä tietenkään kannata antaa tota, lyödä niin, että sille jää kaksi lähettiä vapaasotilasta. Kyllä se sitten se voittaa se peli vielä luonnollisesti, nyt pitää pakottaa ratsu. Ei kolme shakki. Ja sitten siihen tulee ihan yhtä luonnollisesti, tulee kuningas D4, ja nyt sitten jos tänne rupeaa lyömään, niin sitten tää on tietysti ratsulainen, niin tää on lähetti D3 shakki, että torni tippuu, mutta luonnollisesti niin nyt tietenkin niin valkeen nyt syö yhden tornilla tuon yhden vapaussotilan pois. Nyt enää kun tämä yksi sotilas jäljellä, niin minulla ei oikein tarvitse muuta kuin lyödä se ratsulla pois, niin sitten se voittaa. Mutta tota, nyt oli siis lähettisakki, kuningas tuli D1, ja nyt tässä ei musta oikein toimi mikään, että tota, G3 tulee, niin sitten voi vaikka, jos ei muuta keksi, niin ja tuo tornisakilöiden lähetin pois tuohon tornin tuohon viimeisen sotilaaseen, sekin riittää. Ja tota, en tiedä mikä vaate sitten riittää, että G3 jälkeen. Nyt sitten vielä musta yritti taas lähtisen 7 siirtoon. Siitähän, että jos toi lyödään ratsulla, niin tulee lähtee 5 sitten tässä vielä jotain. Toki on siellä selvä tasapeli, mutta mä en tiedä sanoa miten miettiin, vaan mä en uhkaa tätä lähettiä. No niin, tuossa lähti D6, niin sitten voi palata vaikka tosiaan torni D7. Ja kuningas voi lyödä kyllä tonne, mutta sen jälkeen niin T-sotilas ei mene läpi, kun torni pääsee uhrautumaan siihen. Ja peli päättyy tasan sitten. Eli tässä vaiheessa niin minusta ehdottu tasapeli. Ja valtion oli ihan tyytyväisesti suostu siihen. Tosiaan tässä oli jännä, että siellä musta oli, se lähti pari, mutta ennen kuin se on aktiivinen sitten tuossa pelissä, niin sillä ei ole hirveästi ehkä hyötyä. Ja valkeen olisi vaan pitänyt puskea nopeammin tässä S-sotilalla tässä kuningattaren vaihdon jälkeen, niin yrittänyt horittaa näitä mustan tota, vahvaa E6-akselia, G6-akselia, niin olisi voinut saada ihan ehkä pientä etuakin siihen. Kiitos, hei.